Mikä sää? Vetti aurinkolasit jostain. Otan sellaisia, tiedätkö, sellaisia huoltsitalaisia. Ei, mutta täällä olisi näitä legoja. Ostaks ihan vitusti legoja? Joo, käytetään kaikki rahat noihin. Täällä olisi näitä duploja, tiedätkö, noin 2-5-vuotiailla. Niin. Mä sanoin, että sä et pysty siihen. Tähän meni koko loppupäivä. Erittäin hyvä. Ei sitä lasketa. Ai hienoa. Täysmeininki päällä, kello on yli 4. Tää on nyt 3. päivä putkea tänään päivä. Perus maanantai 4 päivällä. Itse asiassa 4.20. Sninkkaa. I'm just fucking with you. Oh yeah. Nyt kello on 10. Gigi alkaa puolen tunnin päästä. Gigi. Onko jaloviirapullo mukana? Yeah, baby! Oh shit, baby! No miltä nyt tuntuu? Mutta kai mä haljaudun siinä, mulle silleen kyllä sitä niinku... Okei. Mitä vittu? Tää oli vitun nättiä. Se oli ihan vitu hyvä. Oi, jäbähän on... Näytä mulle, kato se muista näitä muillekin. Joo. Oh. Sekoitetaan muutama kerta. Miettikää, että mä en oo niin kännissä. Olisiko yllättävässä, jos mä välimäkortti? Sori. Silleen, että kun Nyt tulee joku vitun Ei vittu! Nyt tulee joku ihan vittu. Eihän! mikä sun valkkaama kortti oli? Voi vitu. Mä oon kerran nää loppukortit täällä lattialla. Se oli pata S. Mitä vittu? Ei Omikkotaikuri.fi. Kukaaks tää? Ihan vaan, joo, kato muista. Nyt mä yritän olla tiputtamaan kaikki, on mukavampaa. Mä tarviin hoitella. Selän takana. Alkaa syy. Vittu, jäpä vaan pläräs sitä. Ei! Sut tuohottiin just. 2 taikatemppuu. Facebookissa koomikkotaikuri J.P. Pirin. Okei, onks kaikki hyväksynyt nyt tää asia? Ei. 3, 2, 1, käy! Jimmy, sun on parempi hoitaa tää. Äänen nyt. Meidän leiri! Haluan ehkä seuraavassa tavaa mun mandingo Jusufi. Lähetä seuratoinen. Okei, mä laitan Ossi. Joo, Mä joudun pyytää mun tiimistä työn toisen äijän, jotta se vois piestä teidät 2-1. Eli kuka? Se on Blacksy! Blacksy, mene tätä Aksi! Sattuu, kama kuva. Aksi! Asfaltisatori! Let's go! Rudi, tuhoa se! Tuhoa se! Karri, suutuja! We got that shit on camera! Me voidaan tarkistaa. Okei, näytetään revanssia! Ei voi olla, ei tää nyt käy. Edustan revanssia. Paita! Ei vittu! Nyt!
vahvempi. No en mä tiedä, kyllä te murruitte. Seuraava ruuni, jos varmaan freestyle basse tai jotain. Joo! Okei. Mä muistan sen päivän, kun me halattiin. Bro, mä syön lihaa. Te ootte vaan salatti. Räppää jo! Hei, musta barbaari käski minut räppää siitä, että kuinka mä sun lapset tuu siitää. Oliks tää teidän paras? Toi oli meidän paras. Anna tulla, pitää. Eli siis, Veno, noniin, nyt lähtee. mä en tiedä mitä siitä tapahtuis, jos Roope meidät parittas. Mut sä oot zebra, oot sä ikin käynyt Afrikassa? Boom! Lekrut ei ikin kuole! Joo, tää oli tässä. Oh shit. Hei afrikkalainen, sulla on ihan kiva tukka, mut vittu, sulla on vitun hikinen sukka. Me jätään sut rauhaan. Let's go! Mitä menette? Mennään tsekkaa Apulantaa. Nää äijät on vieläkin elossa. Terveys, mä oon vahingossa vielä elossa. Vahingossa. Tuli sä nukkuu, hei.